aikaa. Siinä on maitoa ja kirjoja. No. Vierestä siirtyminen käyntiin. Katsokaa Rahe. Et ollut juonessa mukana. Seuraava voltti. Käyntiin. Suoraan. Raviin. Ja seuraava tötterö vieressä. Sieltä vähän sukkuloita. Taadittamista ei voi mennä raviri. Hakan, hei, Atse. Se on tärkeää, että varmistelette kulmassa. Ei niin, että heitetään löysät ohjeet ja ruvetaan potki pohkeella yhtäkkiä. Niin, vaan se kulmassa joutuu vähän virittämään. No on aika hyvä etku siinä. Hyvä. Kulmassa vähän viritys. Laura, missä on M-kirjain? Tuppuu. Siellä on sun kirjain. Ja tempo lisäys, Laura. Toi on vähän liepimistä. No, se on ihan hyvä tahti, Erika, kun se tulee sieltä samaa ravia. Se ei tarvi olla kauheeta niinku, ei tarvi olla tää häkellyttävää liitokamioonilla hevosilla, se niitä on hyvä tahti. Tuli. Jap. Näin, silläkin on olemassa ihan hyvä ravi siellä. Laura se voltti, emppu radan poikki ja sitten tuut Elin ekana uudestaan sieltä. Nyt Elistä virittämistä, ottakaa hyvä linja, suoristus. Tuu Elin uudestaan, koska nyt sä joudut vähän tällaiseen tilaan sen kanssa. Noin, pystyt Laura rohkeasti. Noin, ja sitten selkeä puoli pidätte, kun tullaan uralle. Teillä on tempo. Noin, ja Elin, Penää, sano sille Roosalle hoitajalle, mitä piti ottaa kamoja sille. Sanon joo. Siinähän on, mä mietin, vaikka ihan seisottelee. Joo, minähän muistaa varmaan. Noin. Ja rentouta välillä tästä. Hyvä. Ihan sille, että ei tarvitse heittää ohjaa. Noin. Sit sä huomaat, kun se sanoo noin. Hyvä. Tuu koko rata leikkaa Erika samaan tien. Mieti kulmia. Eli jatka suoraan tuut uudestaan. Siellä lautan nostolta ohjat käteen. Keppali kävi siellä sanomassa. Ja siellä on tietysti. Satulevyä, karvaja voi. Ja hellitä. Noin. Erika varata, että Elmi tulla tää uudestaan kokonaan. Niin ettei oo kukaan Elmi edessä.